Juhannus on meillä herkkäinen, sinitaivas puhtoinen, iloinen on nuori, tyttö toiveikas. Rannalla hän kävelee, katsoo meren pintaan, tumma meri taivas, ne on pilvetön. Laivat hiljaa keinuilee, järven aalto pauhailee, laineet liplattaa rannan mainingin. Iloinen on taivas, yö on pilvetön, tähdet loistaa meren. Laulaen kaiken toivoisin ja kaiken menetin. Kaihoten mä katselen ylös pilviin. Tähdet ne loistaa mulle, ne on kattonain. Vain on pilvet harvat, ne vain loistaa mulle. Sammaleet on mattonain, yö on pilvetön. Niin kuljen kulkeessain, matkalle mä lähdin. Etsin kotiain, mistä mä sen saisin. Onnellinen oisin, pilvet taivaalla, loistaa tähdet vain. Ne on valonain, sammaleet on mattonain. Kulkijana kuljen, kuljen matkallain. Nekin oli omat tekoja.